Niin, tehdäänpäs Pupetille intialainen päähieronta. Eräpäs nytten kovin. Sitten täällä. Tämä on ihan kiva. Täällä. Tämä on ihan kiva. Tämä on tämmönen. Tämä on ihan kiva. Äläpäs pelkkä. Äläpäs pelkkä. No niin, nyt on oikein hyvä. Tuntuuko Tuntuuko kivalle? Mennä silmään. Miksi sinä piti vouhota? Mitä nää teet? Kuvaan. Mitä kuvaat? Se pilasi sen video. Misin käsi on edes? Kyllä sun käsi on No edes. ei, kun sinä oot väärässä paikassa. Ei minä voi panna kättä eri paikkaan. Me eri puolelta kuvan tonttua. Mitä nää mihin sattuu kuvaa? Koira pitää kuvata siitä, mistä sitä hierotaan. Tämä on intialaista päähierontaa ja koirakin tästä tykkää. Tää on mukava. Mukavaa homma. Sammutapa se video nyt, kyllä tää on kiva. Koira